Mutta siirrytään nyt TikTok-opetuskäytössä aiheeseen. Ja ihan ensimmäisenä mä haluaisin, että jokainen teistä linjoilla olevista kirjoittaisi chattiin, että mikä teidän tavoite on TikTokille. Onko se teidän oman henkilöbrändin rakentaminen? Onko se inspiraation tai ohjeiden tarjoaminen jollekin kohderyhmälle? Onko se viestintä teidän omalle ryhmälle, omille oppilaille, opiskelijoille, koululaisille? Onko se vertaistuen saaminen, koulun näkyvyyden kasvattaminen vai onko se jotain muuta? Ja jos te ette vielä tiedä, niin sitten toki jokin muu, mikä on myös hyvä kohta teille. Eli tämä on ehkä sellainen asia, joka kannattaa niin kun, tavoite aina ensin mielessä selkeänä, niin sitten on helpompi lähteä miettimään, että miten sitä sitten lähdetään toteuttamaan. Tässä ehkä vähän tämmöistä ideoiden haalimista, eli mitä kannattaa lähteä TikTokissa tekemään vaikka ihan niin kuin ensimmäisenä. Vähän valmiista, eli miten tehdä erilaisia asioita. Nämä on myös tällaisia, mitä voisi hyvin niin kuin opetuksessa hyödyntää, eli jos on mitään kädentaitoja tai niin kuin, tutkimuksiin liittyviä asioita tai oikeastaan ihan mikä tahansa asia teille tulee mieleen, niin TikTokista löytyy kyllä siihen erilaisia vinkkejä ja niin kuin esimerkkejä siitä, että miten te voisitte vaikka toteuttaa jotain juttuja. Kaikenlaiset tämmöiset how to tai diy tai sitten myös suomeksi, jos etsii vaikka näin teet hakusanoilla sisältöjä, niin kaikenlaista löytyy. Tässä ehkä vähän tämmöisiä niin kuin tietyllä tavalla lapsekkaampia esimerkkejä, mutta esimerkiksi how to do stop motion videos, niin ihan menee kyllä ihan kenelle tahansa, jos vaikka videoiden tekemistä pohditaan ja markkinointivideoiden tekemistä mietitään, niin jopa niihin voi löytyä apua ihan tästäkin kanavasta. Eli kannattaa avata vaan niin kuin aivot mahdollisimman laajalle ja miettiä, että millaisia juttuja olisi kiva toteuttaa ja katsoa, että mitä tuolta TikTokista löytyy. Englanniksi kun haette, niin löytyy enemmän sisältöä, mutta totta kai myös suomenkielistä materiaalia siellä on. Sitten mulla on tässä pari slaidia opet TikTokissa inspiraatioksi ja esimerkiksi. Eli TikTokissa on todella paljon opettajia niin kuin läsnä kanavassa. On tosi tosi isoja ja seurattuja tilejä ja sitten on myös vähän pienempiä tilejä. Ja täältä niin kun saatte paljon sisältöideoita, että jos mietitte, niin kun näitä voi ajatella silleen toki oman henkilöbrändin kasvattamiseen, mutta myös koulun sisältöjen tekemiseen. Sieltä löytyy varmasti niin kun hyviä esimerkkejä. Aki heitti tuonne väliin, että TikTokia pläräämällä aikansa alkaa myös hahmottaa, millainen materiaali tuntuu itsestä luontevalta ja mikä enemmän kiusalliselta tai sellaiselta, mitä ei itse koe autenttiseksi tehdä. Just näin. Eli kun te katsotte paljon esimerkkejä, paljon vaikka just vaikka näiden opettajien videoita, niin näähän on kaikki keskenään tosi erilaisia, myös samanlaisia juttuja löytyy, mutta niin kuin sellainen oma tyyli on paljon helpompi lähteä hahmottelemaan sitä omaa niin kuin lähestymistä, omaa tapaa tehdä videoita, kun vähän katsoo, että miten muut tekee. Fake it till you make it. Niin se vaan on. Eli matkimalla pääsee tosi pitkälle. Ja sitten jos on joku suora videoidea vaikka joltain isommalta tililtä, niin tägätkää se iso tili sen videon niin kuin copy-tekstiin, eli siihen julkaisutekstiin. Voitte saada yllättävääkin huomiota esimerkiksi vaikka täkäämällä Janny Bergin tehdä videolle. Jos olette tehnyt vaikka jonkun vastaavan toteutuksen, niin Jan todennäköisesti tulee teille jotain sinne kommenttikenttiin sit heittämään. Eli Janny Berg on iso tili Suomen mittakaavassa. Hänellä on tosi paljon seuraajia. Taisi aikanaan nousta tunnetuksi siitä, että teki aamunavauksiin jotain räppejä. Ja sitten hän teki niistä TikTok-videoita ja on sen jälkeen sitten tehnyt tosi paljon matskua. Ja on todella, todella kyllä ansioitunut sisällöntuottaja. Sitten on tällainen Tietovisa-niminen tili. Tämä on niin kuin matikanope, joka jo tuosta pikkukuvista päätellen, niin hän tekee myös paljon kaikenlaisia muita vinkkivideoita kuin mitään matematiikkaan liittyvää. Eli siellä on paljon kaikkea myös niin kuin liikkuvuusasioita ja semmoista hyvinvointijuttua. Hanna Ope on ihan tämmöinen suhteellisen suurikokoinen kanava. Hän on Potter Ope nimellä.
nimellä myös tuossa omassa kuvaustekstissään. Eli sieltä löytyy kaikenlaista, löytyy niin kuin vertaistukea, löytyy sisältöä koulumaailmasta ja löytyy enemmän niin kuin opettajien näkökulmasta myös juttuja. Sitten on myös Emma Hanvel ja tämmöinen Mango Prinssi. Siellä on taas vähän erilaista matskua. Kannattaa käydä tutustumassa. Ja vielä toinen slaidillinen opeja TikTokissa. Annukka Vesan, hänestä oli juttu, oliko Ylellä vai Iltalehdessäkin. Hän tekee lähinnä semmoista sketsikamaa. Hän on erityisluokan opettaja ja lehtori. Hän on noussut tosi suosituksi TikTokissa tommosilla hassutteluvideoilla. Sitten on vähän pienempiä tilejä, Espekon, Linda, Niina, Extra Emmi ja Tinja Ope. Ja kaikki tekee paljon niin kuin koulumaailmaan liittyen, opettajien elämään liittyen sisältöä, mutta sitten myös vähän kaikenlaista muuta. Eli nyt jos alkaa niin kuin kutittelemaan, että haluaisi tehdä oman tilin, johon liittyisi niin kuin opetuspuoli jotenkin voimakkaasti, niin se ei myöskään sido teitä, jos teette niin kuin henkilökohtaisen tilin, että teidän pitäisi tehdä vaan vaikka sit jotain kouluvideoita, vaan voitte tehdä myös vähän kaikenlaista muuta. Mutta miten muuten TikTokia voisi hyödyntää opetuskäytössä, niin näistä TikTok-trendeistä on puhuttu jo vaikka kuinka. Eli TikTok-trendit ja erilaiset niin kuin TikTok-haasteethan on niin kuin iso juttu. Eli TikTok on täynnä erilaisia haasteita. Ja nämä on tällaisia, mitkä on ihan tuttuja niin kuin muualtakin maailmasta kuin vaan tuolta TikTokin puolelta tai edes somemaailmasta. Eli kaikenlaisia erilaisia haasteita, mitä ikinä vaan voitte keksiä, niin TikTokissa se on tehty aivan varmasti. Kaikkea löytyy niin kuin liikunnallisista haasteista, reaktionopeusasioihin ja myöskin löysin tilin, jossa oli melkein pelkästään tällaisia erilaisia tulitikkupusleja. Eli näitä tällaisia varmaan tiedätte kaikki, että on joku 4 tulitikkua ristimuodossa ja miten yhtä tikkua siirtämällä saat 4 aikaiseksi ja kaikki tällaisia hauskoja haasteita. Niin näitähän sisältöjä voi niin kuin poimia sinne omiin niin kuin opetushetkiin, tai sitten näitä voidaan myös tehdä videomuodossa TikTokiin, miksi ei. Eli etsikää näitä, hakusanoilla löytyy, hakekaa haaste, pari haaste, puzzle, liikkuvuus, reaktionopeus. Myös englanniksi kannattaa totta kai etsiä. Tässä on esimerkiksi Yle Mix on tehnyt tämmöisen Clap Intuition Challengein, joka oli yhdessä kohtaa TikTokissa paljon pinnalla, eli silmät kiinni, 2 ihmistä yrittää taputtaa samaan aikaan, vähän tuollaista niin vaikka ryhmäytymiseen liittyviä kaikkia juttuja löytyy tosi paljon TikTokista. Sitten kannattaa muistaa myös filterit, eli tässä oikealla näkyy tämmöinen filterivaihtoehto tuommoiseen haasteeseen, green color reaction, tässä ajatuksena siis testata reaktionopeutta, että pitää, tuossa on punainen vai sininen laatikko, ja kun se muuttuu vihreäksi, niin siinä täytyy itse räpäyttää silmiä ja sitten TikTok-filtteri kertoo, että kuinka nopea te olitte reagoimaan. Tässä on Havu Gamingin, eli tällaisen eSports-joukkueen TikTok-tili, ja eSport-tailijathan on tunnettuja siitä, että heillä täytyy olla nopea, todella vauhdikas reaktionopeus, niin oikein hyvin tartuttu tämmöiseen filtteriin. Ja kun te törmäätte johonkin hauskaan haasteideaan, niin tallentakaa se video teille itsellenne, niin sitten siihen on helppo palata myöhemmin. Eli tallennusmahdollisuus löytyy tuolta jakonapin takaa, eli siitä nuolipainikkeesta, johon toi ylempi keltainen nuoli tuossa osoittaa, niin sieltä löytyy tuommoinen tallennan videovaihtoehto. Ja sitten kun te olette tallentanut sen videon, niin se löytyy sieltä teidän omasta TikTok-profiilista, semmoisen kirjanmerkki-ikonin takaa, ihan suoraan siitä profiilista, kun te sen avaatte, niin sieltä löydätte teidän niin kuin profiilin kuvaustekstin alapuolella on muutama erilainen painike, niin kirjanmerkki-ikonin takana on sitten nämä teidän tallennetut materiaalit. Joo, ja piti myös huikata, että noista filtereistä siis löytyy myös kaikenlaisia niin kuin tietovisoja ja science quizeja ja kaikkea mahdollista löytyy sieltä. Tässä ehkä vähän vielä kirjallisena, eli miten somekanavat voisi valjastaa opetukseen. Ensin, että mitä kaikkea sinne TikTokiin oikeastaan voisi tehdä. Sinnehän voisi vaikka rakentaa jotain tällaista maantiedeaiheista matkavlogia. TikTokissahan voi myös hyödyntää vaikka kaikkea ilmaista videomateriaalia, mitä on tarjolla esimerkiksi tämmöisessä pexel.com, unsplash.com, erilaisia ilmaisia video- ja valokuvapankkeja, niin jos haluaa vaikka
rakennella vähän jotain maantiedeaiheesta, niin erilaisia ilmaisia videoita löytyy, mitä voisit hyödyntää vaikka tuolla TikTokinkin puolella. Jos on jotain vähän nuorempia oppilaita, niin miksei TikTokiin voisi tehdä vaikka kasviota tai jotain muuta ryhmän yhteistä tutkielmaa, jos perustetaan vaikka niinku ryhmälle ihan oma TikTok-tili, johon sit voidaan niinku kuvata erilaisia juttuja. Et se idea ei ole ainoastaan se, että kuvataan TikTok-videoita, vaan että ne sisällöt on oikeasti mietitty sit opetussuunnitelman mukaisiksi. Taideportfolio, kuvataideporukoille tai miksei vaikka niinku musiikkiteemaisia asioita opiskeleville tai niinku valokuva- tai videokurssien pitäjille, niin hyvin TikTok sopii tosi hyvin tällaisenkin niin kuin asian tekemiseen, käsitöiden esittelyyn. Tai sitten toisaalta, jos haluatte niin kuin pitää TikTokin vaikka semmoisena vähän semmoisen sisäisen viestinnän kanavana, niin jos on vaikka kiinnostavia videoita, mitä tulee vastaan niin kuin kurssin tai niin kuin teidän opetusalan sisältöihin liittyviin, niin jos tulee kiinnostavia videoita, niin tehän voitte niitä duetoida tai te voitte just parsata niitä TikTokin omilla työkaluilla mukaan niihin teidän omiin videoihin, jos haluatte vaikka jakaa inspiraatiota teidän opiskelijoille tai oppilaille. Mutta sitten, miten sieltä TikTokista voisi ammentaa vielä vähän sinne opetukseen lisää, niin esimerkiksi uutisten seuraaminen on TikTokissa silleen jollain tasolla hyvinkin suosittua. Eli uutisten niin kuin lukua, uutisten analysointia, medialukutaitoa, kaikkea tätä voi harjoitella niin kuin myös TikTokin kautta. Isommat mediat on TikTokissa, eli Yleltä löytyy useita tilejä. Muun muassa ylekioski.eduskunnassa on hyvin kiinnostava tili, jossa yleläiset kailee eduskunnassa ja jakaa sieltä kaikenlaista kiinnostavaa infoa. Niin se voi olla jo monelle aika lailla uutta tietoa sekin. Hesari on myös TikTokissa ja kertoo niin kuin päivän tärkeimpiä uutisaiheita ja muuta, eli myös tällaista kannattaa tehdä tai on mahdollista tehdä. Julkisten somesisältöä voi niin kuin hyvin hyödyntää siinä, että jos niin kuin lähtee vaikka jotain arvomaailmaa pohtimaan tai videoiden tarkoituksia, videoiden merkityksiä, minkä takia joku video on vaikka tehty tai mitä tämä video kertoo meille tästä ihmisestä tai hänen arvoistaan ja muuta, jos niin kuin haluaa vähän tällaista analyysiä päästä tekemään. Ja toki myös niin kuin muista niin kuin tämmöisistä ajankohtaisista aiheista. Esimerkiksi Ukrainan sodastahan on tosi paljon ollut videomateriaali TikTokissa ja aika moni koulu oli silloin sodan alkuvaiheissa ilmoitteli, että niin kuin nyt puhun siis oikeasti siis alakoulu, yläkoulutasolla, niin vähän oli lähetteli kotiin viestejä, että jos voisitte nuo TikTokit nyt hetkeksi niin kuin laittaa lapsilta pannaan, että kun sitä sotamateriaalia oli tosi paljon kanavassa, mutta sitten taas toisaalta, joo toki ei me haluta, että lapset näkee mitään semmoista haitallista materiaalia, mutta sellaistenkin videomateriaalien analysointi ja niin kuin asioiden käsittely tavallaan TikTokin kautta on tosi hyödyllistä, että siellähän nousee sellaisia kuumia puheenaiheita esille, että kaikki tämmöinen medialukutaito ja niin kuin misinformaatio ja kaikesta tällaisesta keskusteleminen niin voi hyvin lähteä liikkeelle tuolta niin kuin TikTokin kautta. Ja sitten toki liikuntatunneilla tai muuten oppituntien virkistäjänä niin TikTok-tanssien tai muiden tämmöisten haasteiden opettelu, niin sehän on varmasti etenkin lapsista ja nuorista tosi hauskaa puuhaa, kunhan sen tekee jotenkin niin, että se ei ole niiden mielestä liian kringee, mutta se on taas sitten oma haasteensa se. Mutta kuulin tässä just vähän aikaisemmin esimerkin siitä, että miten pari vuotta sitten somessa oli tämä tämmöinen hashtag kutsu mua haaste ilmoilla, jossa oli ideana se, että ihmiset, joita on vaikka joskus haukuttu jollain tietyllä termillä, niin nostettiin niin kuin tällaisia hashtag kutsu mua tunnisteen avulla, niin kuin käännettiin ne jollain tavalla positiivisiksi ne asiat, joita ihmisiä on jotenkin joskus parjattu tai muuta, niin kuulin, että yksi ystävän kaveri, joka on niin kuin luokanopettaja, niin hän oli tämän haasteen vähän niin kuin tehnyt
omassa luokassaan ja ala-asteikäisten niin kuin opettajana toimii, niin se oli ollut, he siis julkaisseet niitä mihinkään, mutta he oli tehneet niin kuin luokassa tällaisen ja herätelleet keskustelua vähän niin kuin koulukiusaamiseen liittyen. Ja se oli otettu niin kuin todella hyvin vastaan ja lapset oli ollut jotenkin tosi mielissään siitä, että he oli niin kuin päässeet osallistumaan tällaiseen NS-some-tempaukseen, somekampanjaan, vaikka heillä ei välttämättä itsellään ole vielä mahdollisuutta päästä edes näihin kanaviin, mutta toki he on ehkä niin kuin tietoisia näistä niin kuin muita reittejä pitkin. Eli kannattaa pitää niin kuin silmät ja korvat auki myös tällaisten niin kuin varalta, että miten niitä voisi sit omassa työssä hyödyntää. Sisältöjen hyödyntäminen tuolta TikTokista niin on tosi hyvä idea mun mielestä opetukseen, koska just se, että itse on päätynyt johonkin niin kuin astrofysiikka-tiktokkiin tai jonnekin niin kuin ihan kummallisiin aiheisiin, jossa kuitenkin niin kuin suht kepeästi ja nopeasti käsitellään tosi isoja ja vaikeita asioita. Ja niin kuin, että sieltä voi löytää tosi monipuolista sisältöä kaikenlaisiin oppiaineisiin ja sit semmoista niin kuin tavallaan, mikä voisi vahvistaa sitä, mitä tehdään opiskelijoiden muuta. Kyllä, just kaikenlaisia oivalluksia vaikka siihen omaankin opetukseen, että jos on vaikka löytää jonkun tosi hyvän vertauksen vaikka jostain mittakaavasta, tuli nyt vaan tästä astrofysiikasta niin kuin mieleen, just vaikka pituuksien tai aikojen niin kuin vertailuun, niin voi löytää tosi hyviä semmoisia vähän uusia, jotenkin tosi mieleenpainuvia esimerkkejä, mitä ei ole vaikka koskaan aikaisemmin tullut ajatelleeksi, että miten voi vaikka niin kuin selittää, että miten iso joku asia on tai miten niin kuin paljon miljardi esimerkiksi on, niin sehän on tosi hankala hahmottaa vaan niin kuin silleen sanana, mutta sitten kun siihen saa jonkun hyvän vertauksen, niin näitä voi hyvin kaivaa TikTokista. Sieltä löytyy aivan varmasti hyviä juttuja. Ja joo, se että postin videot vaikutti ilman ääniäkin ei-kringeltä, niin on tosi hyvä palaute. Kiitos siitä. Mä kerron sen meidän postitiimille eteenpäin. Mutta se on niinku, se tulee siitä, että se kanava tunnetaan. Että ymmärretään, että jotkut trendit on sellaisia, mihin ei kannata hypätä mukaan. Ja jotkut videosisällöt on sellaisia, mitä ei just tietyn brändin kannata toistaa. Eli se tulee siitä, että kanava ymmärretään, mikä siellä niinku toimii. Ja sitten myös siitä, että tiedetään, että mikä se kohderyhmä on. Ja tiedostetaan myös se, että TikTokissa on paljon lapsia ja nuoria, jotka on tosi niinku nopeasti kyllä kommentoimassa, jos joku asia ei heidän mielestään ole niin kuin jotenkin hyvä tai järkevä tai muuta, niin se, että tuntee sen kanavan, tuntee sen oman niin kuin kohderyhmän ja myös sen, etenkin jos lähtee tekemään vaikka koulun kanavalle sisältöä, niin ymmärtää sen, että miten se koulun kannattaa viestiä. Ja viestitäänkö siellä niin kuin oppilaille, viestitäänkö siellä tuleville oppilaille, viestitäänkö siellä opettajien niin kuin oppilaiden vanhemmille vai niin kuin muille esimerkiksi oppilaitoksille, niin kaikki se tieto, mitä on, niin sen kautta se sitten tulee, että ymmärretään se, että minkä tyyppiset sisällöt siellä omassa kanavassa voi toimia. Eli suosittelen kyllä semmoisia TikTok-pläräilyhetkiä oikein lämpimästi. Se auttaa siis sisällöntuotannossa todella, todella paljon.